Ei oo kuule mitään koirille täällä nyt. Väiski on ainoa vähän viisaampi, mikä ei ole opetellut vielä kaivaan tuossa. Mutta kyllähän oppituntia tulee. Se on ihan epulissa. Onpa hauska. On. Ei oo. Ai se on kans poika. Se on Yksi ainoa tyttö, joka on tuolla kuopassa. Tyttö on kuopattu. Niin. Nyt ollaan hauskaa siellä.